Moro! maan oon Mallahti, ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoman oikeat mielipiteet koronaviruspandemian varautumisesta. Koronavirus COVID-19 on nyt lyömässä maailmaa hetkeksi polville eikä Suomi tule olemaan mikään poikkeus. Paniikki tai lamaantuminen on tietysti inhimillisiä reaktioita, mutta niistä on kriisitilanteessa lähinnä haittaa. Näitä ei-toivottuja ilmiöitä voi lievittää varautumalla, eli ennakoimalla tulevaa ja minimoimalla tarpeettomien riskien toteutumista. Mä jaan nyt teidän kanssa ajatuksia varautumisen filosofiasta sekä muutaman keinon, joita mä itse käytän saavuttaakseni mielen rauhan. Toisinaan, kuten nyt koronaviruspandemian alla, varautujaa saatetaan kutsua hamstraajaksi. Toki, jos nää reagoit kriisiin ostamalla pakettiautollisen vessapaperia tai täytät saunas kymmenellä kuutiolla sokeria, niin ehkä nämä saatat olla hamstraaja, eli pakonomainen keräjä. Varautumisella taas tarkoitetaan johdonmukaiseen riskianalyysiin perustuvaa ennakointia, mikä ei periaatteeltaan ero esimerkiksi laskettelukypärän tai turvavyön käytöstä. Kyse on itselles hyödyttömän riskin minimoimisesta. No turhaa hössötystä tuollainen, pari viikon päästä kaikki on ennallaan, sanoo koronakriisin skeptisesti suhtautuva. No toivotaan parasta, mutta silti varautuminen on viisasta. Käy omassa mielessäsi läpi tämä oheinen taulukko, ja mieti, mitkä on mahdolliset varautumisen hyödyt ja haitat. On aika helppoa huomata ainoan merkittävän riskin muodostuvan tilanteessa, jossa näet varautunut mitenkään ja kriisi kuitenkin alkaa. Sama taulukko toimii myös pohittaessa turvavyön, kypärän tai muiden yleisten varotoimien mielekkyyttä. Mieti, mitä nämä voit saavuttaa kävelemällä silmät kiinni suojatielle. Tai mitä etua saa uuden vuoden pommien räjäyttelystä ilman suojalaseja. Niinpä. No yksi tärkeä juttu on etsiä sun oma sisäinen stoalainen. On äärimmäisen tärkeää oppia hyväksyyn maailma sellaisena kuin se on. Koronavirus on nyt Suomessa ja iso osa suomalaisista tulee siihen sairastua. Suuri osa sairastuneista selviää lyhyellä sairastamisella, mutta hyvin pieni osa riskiryhmien edustajista tulee ikävä kyllä kuoleen. Silti tämä virus on vain yksi niistä lukuisista traagisista tavoista, joilla ihmiselämä voi päättyä. Se ei tietenkään ajatuksena ole kauhean lohduttava, mutta sen hyväksyminen tosiasiana on silti todella tärkeää. Sillä tälle asialle ja kriisille niin näet voit tehdä määräs enempää. Siksi tarmo kannattaakin keskittää varautumiseen, muiden auttamiseen ja elämästä nauttimiseen. Ikäviä asioiden etukäteen stressaaminen tarkoittaa vain sitä, että näin joutu stressaamaan ne asiat kahdesti. Olennaista on pysyä rauhallisena ja tehdä tympeästä tilanteesta mahdollisimman siedettävä itselle sekä muille. Ja tapahtu mitä tahansa, niin se on se todellisuus, jossa me eletään. Ei voi mitään. Tilanne ei muutu voivottelemalla, vaan toimimalla. Toinen tosi tärkeä asia on ymmärtää, että sun täytyy ottaa vastuu itsestäsi. Meidät suomalaiset opetetaan luottaa siihen, että tuli millainen pipi tahansa, niin julkinen sektori tulee aina puhaltaa. Hallitukselta ja viranomaisilta vaaditaan nyt tietysti paljon ja ihan hyvästä syystäkin, mutta tosiasiassa me yksilöt, kuten sinä ja minä, me ratkaistaan tämänkin kriisin kulku pääsääntöisesti. Siksi on jokaisen suomalaisen vastuulla varmistaa, ettei me pahenneta tätä tilannetta entisestään ja omalla toiminnalla. Karanteenialueet laajenee, kouluja laitetaan kiihtyvää tahtia kiinni Euroopassakin ja terveydenhuoltosektori ylikuormittuu epidemia-alueella. Varman päälle pelaava lukee tätä tilannetta sillä tavalla, että Suomessakin kouluja suljetaan ja terveydenhuollon ammattilaisten kohdalla käsite työaika lakkaa vaikuttamasta useammaksi viikoksi jos mun pitäisi ennustaa, niin Suomi niin sanotusti menee kiinni tällä viikolla. Hyvin varautuneelle, sillä ajankohdalla ei tietysti ole mitään väliä. Siksi onkin syytä varautua. Mutta mihin? Tavallisen aikuisen pitäisi pystyä ennakoimaan tulevaa nyt käsillä ja saatavilla olevien tietojen perusteella. Esimerkiksi kiina Wuhanissa kotikaranteenit jatkuu lähes kaksi kuukautta. Italiassa karanteenia on nyt videon kuvaushetkellä kestänyt lähes viikon ja jatkuu takuu varmasti vielä pitkään. Taudisaaneille suositellaan 2-3 viikon eristäytymistä, mutta esimerkiksi useamman hengen talouksissa taudin ketjutuksen takia perheen eristys voi kestää pidempäänkin. Suomalaisen siis kannattaa varautua vähintään 4-8 viikkoa kestävään eristykseen. Koska koronakriisi ei ole tuhoamassa ruoantuotantoketjuja, ei varautumisen syy varsinaisesti on nälkäkuoleman välttäminen, niin kuin katastrofielokuvissa. Terve varautuja voi halutessaan madalta kuitenkin tautiriskiä eristäytymällä ja mahdollisesti sairastuttua sun ei sitten tarvitse lähteä ensimmäisenä kauppaan levittämään tautia. Riittävä varmuusvarasto antaa sulle myös mahdollisuuden esimerkiksi siirtää karanteeni kesämökille, ystävien luokse tai lähesten luokse. Tarvittaessa voit auttaa muita. Eli kaikki voittaa paitsi virus. Varautuminen siis ei ole pelkästään yksilön etu, vaan vahvasti yhteisöllinen asia. Oikein toimimalla nämä voit suojella omaa perhettäsi, muita lähimmäisiä sekä myös itsellesi tuntemattomia kanssakansalaisia. Tämän riskianalyysin perusteella meidän talouteen hankittiin tarvikkeet kuukauden karanteenia varten. Säännöstelyllä ja kroppaan säilytyllä vararavinnolla tarvikkeet riittää tarvittaessa kahdeksan kuukaudeksi. Mutta mitä sinne kaappi on nyt sitten syytä hankkia? No esimerkiksi Marttaliiton kotivaraopas on hyvä pohja, joskin siitä löytyy tarvikkeet yleisesti suositeltua 72 tunnin varautumista varten. Vaikka viranomaisilta on kuultu syyllistäväkin viestiä yli 72 tunnin varautumisesta, niin tosiasia on se, että nyt varaudutaan pidempään poikkeustilaan. Niinpä myös varautumisen filosofia on pikkusen muokattu. Aivan ensimmäiseksi sanottako, että vessapaperihylly on prioriteettilistan häntä päässä. Koska vesihuolto tai paperiteollisuus ei ole pysähtymässä, niin paperia on kaupassa jatkossakin. Ja hanasta tulee vettä silmän pesemistä varten. Ja jos koronakriisi muuttuukin maailman lopuksi, niin sittenhän sulla on aikaa kantaa pyllynpesuvettä lähimmästä vesistöstä. Muistat vaan sen stoolaisen rauhallisuuden. Ruoan puolesta valinnat on verrattain helppoja katot tuotteen päivämäärää ja ostat pääasiassa tavaraa, joka kestää vähintään puolisen vuotta. Pidempi aika antaa sulle pelivaraa mahdollisen karanteenin suhteen ja sitten näihin vielä syyä sun varmuusvarastot pois, kun tilanne on ohi. Kriisi ei ole siis syy lisätä hävikkiä, vaan päinvastoin pienentää sitä. Myös pakastaminen on koronakriisiin varautuvalle mahdollisuus, koska energiantuotanto ei ole keskeytymässä ja kylmälaitteet pysyy jatkossakin päällä. Eli riisiä, pastaa, näkkileipää, lihasäilykkeitä, kuivatuotteita. Herkkusuu voi ostaa myös meetwurstia, juustoa ja voita jääkaappiin. Huonosti säilyvät tai kalliit lihat voi korvata esimerkiksi pavuilla ja ruokia voi helposti tuunata mausteilla ja säilykekastikkeella sen Muista kaupassa käydessä myös hammastahna, käsisaippua, pesuaineet, kuukautissiteet ja muut mahdolliset arjen päivittäistavarat. Ja sitten tietysti ne ehkäisevät toimenpiteet, niitä ei ole syytä unohtaa teet etätöitä, jos mahdollista, aivastat kyynär tai pesön, vältä fyysistä kontaktia, julkisia kulkuneuvoja ja massatapahtumia, peset käsiä, älä kaiva nokkaa tai muutakaan ruumiin onkaloita. Ja tietysti tehokkain tapa suojella varsinkin riskiryhmiä on ajatella, että nämä toistaiseksi sairas ja toimit sitten sen mukaisesti. No entä jos kaikesta huolimatta tauti sitten yllättää teidän taloudessa? Onko sulla kotona ylimääräistä huonetta? Jos on, niin tee sitä karanteenitilaa. Jos ei ole, niin laita vaikka olohuoneen nurkkaan peti ja karanteenivarustus valmiiksi. Tärkeintä on, että sairastunut voi poteen rauhassa joutumatta jatkuvasti hiplaamaan oveenkahvoja, kaukosäätimiä, hanoja tai ovea. Mietit, että mitä viikon parin sängyssä makaaminen vaatii ja varaudut sitten asiaan kuuluvalla tavalla. No näinkö helppo on varautuminen? Mm, tavallaan kyllä, tavallaan ei. Eihän tässä nyt ole vielä kaikki, mutta näillä pääsee alkuun. Jos ja kun koronaepidemia pysäyttää oppia hoitolaitoksia, hidastaa virastojen toimintaa ja kenties pakottaa osan meidän yhteiskunnasta eristyksiin, niin eessä on vielä paljon arjen haasteita. Kuinka esimerkiksi järjestetään lastenhoito, miten yritysten toimintakyvystä pidetään huolta ja miten poikkeustilan käyntiin polkaiseman taantuman negatiiviset vaikutukset selätetään. Ne on aika isoja juttuja. Mutta nämä on kysymyksiä, joita jokainen toivottavasti pohtii omalta kohdaltaan ja toivottavasti varautuu parhaaksi katsomallaan tavalla. Aika moni juttu on kuitenkin isossa kaavassa pois meidän käsistä. Kannattaa myös muistaa, että me eletään yhdessä maailman turvallisimmista maista, jossa vahvat instituutiot toimii kaikesta huolimatta erittäin hyvin. Isoimmat meidän yhteiskunnan haasteet liittyy edelleen vallitsevan lainsäädäntöön ja tekemättömiin rakenneuudistuksiin, mutta mä jätän nyt poliittiset puheet siksi tällä kertaa. Se mitä mä yritän alleviivata on se, ettei hätääntymiseen ole juurikaan syytä, ei varsinkaan viisaasti varautuneella.